Elikkä näin. Nyt meillä on 5 tarotkorttia. Käännetään ympäri. Ensimmäinen kortti, The Queen of Cups. Wow, eli kuppien kuningatar. Aivan mahtava kortti. Eli tämä kertoo niin kuin kypsästä henkilöstä, joka tuntee tosi syvästi. Ja sillä on paljon elämänkokemusta kertynyt. Ja se katsoo hyvin keskittyneesti tuota kuppia, tai tuommoista pokaalin näköistä kuppia. Okay. Wow, sitten meillä on ylipapittaren kortti, eli jonkun intuitio on kyllä todella vahva. Joku näkee ja tietää asioita ennalta. Sitten meillä on täällä 3. kortti. Wow, 3 kuppia ja juhlat. Mahtavaa. Sitten täällä on 2 miekkaa. Okei. Ja sitten viimeinen 5. kortti on 7 of Cups. 7 kuppia ja vaihtoehdot. Okei. Tämä 2 miekkaa kertoo vähän siitä, että joku on estonen ja se miettii vaihtoehtoja. Se ei oikein osaa päättää. Seuraavaksi katsotaan täältä Badass-pakasta meille sitten ekstrakortit näihin, niin sitten ymmärretään vähän syvemmin, että mikä viesti piilee näissä tarotkorteissa. Okei. Sitten katsotaan ensimmäiset. Scars mean you stayed in the arena. Joo, niin kuin mä just sanoin tästä kuningattaresta, kuppien kuningattaresta, että se on hyvin kokenut ja tosiaan elämässä jäänyt taisteluareenoille ehkä vähän liian pidemmäksi aikaa kuin moni muu. Ja siksi katsoo hyvin keskittyneesti tuota pokaalia. Hän tuntee hyvin syvästi ja ymmärtää tosi monimutkaisia asioita ja tunteita. Ja tosiaan tässä muistutetaan siitä, että sulla on ne arvet sen takia, koska sä oot jäänyt sinne taistelutantereelle ja et ole perääntynyt, etkä lähtenyt pakoon. Ja nyt sulla on ne kokemukset.